Hei ja tervetuloa tämän Yoga Nidra-harjoituksen pariin. Yoga Nidra on joogasta tuttu meditaatiotekniikka, joka sisältää rentoutumista ja mielikuvia, jotka auttavat sinua pääsemään rentoutuneeseen tilaan. Yoga Nidra myös parantaa mielikuvitustasi sekä piristää sinua, niin kehoa kuin mieltä kuin sieluasi. Joten aloitetaan. Valmistaudutaan Yoga Nidraan. Makaa selälläsi esimerkiksi joogamatolla, jumppamatolla tai lattialla, sohvalla. Valitse, missä sinulla itselläsi on hyvä olla, ja makaa selälläsi mukavasti. Aseta pehmosteita tai peittoja tuomaan sinulle lämpöä tarvittaessa, kunhan sinun olosi on mahdollisimman mukava. Sulje silmäsi. Kiinnitä huomiotasi hengitykseen ja hengitä syvään sisään ja ulos rauhallisesti nenän kautta. Tunne, kuinka sisään hengityksellä vatsasi laajenee, ulos hengityksellä vatsasi pienenee. Tunne, miten ilma virtaa kehosi läpi ja rentouttaa sen jokaisen solun. Rentouta sinun oikea puolesi, sinun oikea jalkasi, oikea jalkaterä, oikean jalan jokainen varvas. Iso varpaasta pikkuvarpaaseen rentouta oikea jalkasi, oikea pohkeesi, oikea reitesi. Rentouta oikea vartalosi, oikea keskivartalo, oikea rintasi, oikea kätesi. Rentouta kaulan oikea puoli ja kasvojen oikea puoli. Rentouta vasen puoli kehostasi. Rentouta vasen jalkasi. Rentouta vasen jalkateräsi. Rentouta vasemman jalan varpaat, iso varpaasta pikkuvarpaaseen. Rentouta koko vasen jalkasi. Rentouta vasen pohje, vasen reisi, vasen vartalo, keskivartalo, koko vasen puolesi, vasen rintasi ja kätesi. Vasen puoli kasvoista. Rentouta kasvojen kaikki lihakset. Suu, silmien alue, otsa. Anna kulmakarvojen rentoutua. Anna leukasi rentoutua. Rentouta molempien käsien kaikki sormet. Sormenpäihin asti rentoutuminen leviää. Ja nyt kun olet rentouttanut kehosi jaloista päähän, aseta mielessäsi intentio, tavoite tämän harjoituksen ajaksi.
Se voi olla esimerkiksi täydellisen rauhan kokeminen, stressin tai uupumuksen lievitys tai yhteyden, rakkauden löytäminen sisäiseen itseesi. Kun olet löytänyt tavoitteen tälle jooga nidra-harjoitukselle, voimme aloittaa mielikuvaharjoitukset. Lausun seuraavaksi erilaisia satunnaisia mielikuvia ja sinä voit rentoutua kuunnellen näitä. Kukkulan laella kimaltava tähti taivas, tähdet loistavat kirkkaasti, lämpimän keväisen sateen tanssi, rauhoittava vihreä niitty, hiljainen metsäpolku johtaa vehreään metsään, lintujen laulu täyttää ilman. Hiljainen purjevene lipuu hitaasti tyynellä, järven pinnalla, aurinko laskee horisontin taakse. Puiden varjostama piknik-alue. Voit tuntea ruohon pehmeän kosketuksen jalkapohjissasi. Värikäs ilmapallojen joukko nousee hitaasti taivaalle auringon laskun aikaan. Hiljainen vuorijärvi, jonka pinnalla vuoren huiput heijastuvat kirkkaassa vedessä. Aaltojen hiljainen kohina, aallot liplattelevat rantaan vaalealla hiekkarannalla. Aurinkoinen kukkulan rinteellä oleva puutarha, täysi kukkaistutus. Perhoset leijailevat ympärillä. Tyyni järvi, aamuusva, vesi on pehmeää ja rauhoittavaa. Kuuma ilmapallo, joka hitaasti kohoaa taivaalle, auringon nousu, väriää taivaan oranssiksi. Hiljainen kallioinen ranta, voit tuntea meren suolan tuoksun, kuulla aaltojen loiskinnan. Lumoava aavikko, hiekka hohtaa kullan värisenä auringon paisteessa. Kirkas revon tulien loimu maalaa vihreät, violetit ja siniset säteet pimeään yöhön taivaalla. Ystävien ympäröimä, nuotioilta, lauluja lauletaan, tarinoita kerrotaan, tähti taivaan alla. Hiljainen metsälampi, jossa sammakoiden kurnutus täyttää ilman ja vesikasvit keinuvat vedessä. Laskevan auringon valaisema kirkkoikkuna, värikkäät lasimaalaukset. Valot heijastuvat ympäri huonetta. Metsäpolku kulkee vesiputouksen ohi. Ääni täyttää ilman raikkaudella ja energialla. Kukkiva kirsikkapuutarha keväällä. Tuuli tanssii kukkien välistä. Lehdet putoavat hiljalleen maahan. Lumivalkoinen vuoristomaja. Voit tuntea takkatulen lämmön ja kuulla lumen hiljaisen rapinan ulkopuolella.
Kun olet valmis palaamaan tietoisuuteen, ala hitaasti tuoda huomiosi takaisin kehoosi ja ympäristöösi. Toista mielessäsi, mikä sinun harjoituksen tavoitteesi oli. Oletko energisempi, rauhallisempi, tasapainoisempi, rakastettu ja hyväksytty sellaisena kuin olet? Tuo huomiosi takaisin kehoon ja ympäristöön. Hengitä syvään muutaman kerran ja ala liikuttamaan varovasti sormia ja varpaitasi. Tervetuloa takaisin. Toivottavasti harjoitus energisoi sinua ja toi sinulle hyvää mieltä sekä mielikuvitusta. Kiitä itseäsi tästä harjoituksesta, siitä, että annoit aikaa ja tilaa omalle hyvinvoinnillesi. Jos et vielä avannut silmiäsi, voit tehdä sen nyt. Tuntea hetken vielä kiitollisuutta ja jatkaa sinun päivääsi tästä eteenpäin. Kiitos. Kuulemme taas seuraavassa harjoituksessa.